Tässä on nyt sellainen homma, että mä en oikein tiedä, pitäisikö laittaa toi antenni vai toi antenni. Mä oon sitä mieltä, että kumpikin on helvetin hyviä. En tiedä taajuusvastetta perkele, että mihin nää menee. Ainakin tällä antennilla tuli kyllä tuolta saatana. Viedäs tää. Vois viedä joka tolle. Mahtuukohan se tosta reiästä menemään? Häh? Katotaas. Mennääs tänne. Pitäisköhän mun käydä laittamaan saatana? Vittu, nyt tuli kenkä jalkaan. No. Mä saan kyllä tän varmaan tänne, jos tää mahtuu tästä. Mahtuuko tää? Ei vittu, tää ei mahu saatana tästä. Voiko se olla totta? Kyllä se just ja just mahtuu. Tosta välistä tonne. Toi tonne. Mahtuskohan sitten vielä täältä tää. Siellä onkin nyt hyvä. Ja näin tonne katolle, saatana. Siellähän ne joutaa olemaan. Mä en tiedä kuinka tukkoa tää tulee. Täytyy tonne väylä tonne katolle olla ainakin auki. Kun toi tila on vuokrattu taas tonne muille henkilöille. Hetkinen. Tää on vähän tällainen täältä. Tää on tällainen. Tää voi olla, ettei mahu sitten. Mites mä tästä pääsen? Tää on nyt taas hauska. Milläs mä tästä nyt pääsen? Pääsis mä mitenkään tänne. Vittu. En mä nyt rupee näitä perkele purkamaan. Se on siellä. Vittu, mitähän voi olla tuolla välissäkin? Antaiskohan se vähän perkele? Noin. Menihän se, kun vähän piti taivuttaa. Noin. Mä luulen, että tällä saadaan kyllä. Tällä saadaan kyllä tätä touhua. Kyllä varanneltua. Miksi tänne näin nyt se? Milläs me saadaan tää tänne ylös? Se on nyt taas. Mahtuisinkohan mä menemään? Mitenköhän mä mahtuisin tästä? Ja se on nyt vaan laitettava tonne ylös. Entäs toi vaihtoehtoja tule? Pysys nyt siinä vähän aikaa. Ei tässä paljoa. Joo. Mitä? Ahdasta hommaa. Mun pitäisi vielä päästä tonne. Pysyisköhän se nyt siinä? Nyt
mennään perässä tänne. Perässä, perkele. Tänne. Täällä on tällaista tosi kaunista. Laitetaan toi kamera vähäksi aikaa tohon. Mites tästä nyt pääsee? Se on rikki siinä kiinni. No, nyt tästä täytyy... jotenkin vaan nousta. Pääseks mä tästä? Mites mä tästä pääsen? Tästä pääsee. Menee iloisesti juna. Laitetaan se kuvaamaan sitä junaa. Juna on kaunis asia. Ja tohon noi pitäis sitten jotenkin virittää. Tässä on mun mielestä ainoa tekniikka. Nyt on vähän liian tuulinen päivä tota hommaa varten. Mutta ainoa tekniikka on se, että nousta seisomaan ton piipun päälle ja piipun päälle pitää nousta seisomaan. Meillä on tässä tällainen antenni. Tääkin on ihan... tää on helppo kytkeä tämä antenni. Tähän laitetaan vaan... täällä on tällainen purista kiinni ja... purista kiinni ja... vähän on apetunut, mutta se pitää putsata. Helppo on laittaa tää. Ja sitten nää osuu nää... noin kaksi nastaa osuu tuolla. Nätisti tonne. Laitan tämänkin nyt jotenkin tähän. Tähän näin, ettei se siitä karkaa mihinkään tuulessa tai jollakaan. Koska tää nyt on vaan sellainen homma, että mä en muuten tiedä kuulisiko tossa olla tiilet, mutta mun mielestä ei siitä lähde mihinkään nyt. Aa, väärin päin laitoin, saatana. Vettä alkaa satamaan, niin käännetään noin päin. Käännetään se saatana. Noin päin toi homma tohon, niin nyt se ei siitä lähe ja nyt ne siinä on oottamassa asennusta. Tarvii vaan sitten vähän tähän hommaan tarvii. No en tiedä, vois ne ehkä saada itekin siihen laitettua. Kiikku taas nyt taas täällä. Joku sanoi, että nää on huonossa kunnossa. Musta nää on hyvässä kunnossa. Ei näs on mitään vikaa. Se on vaan, että mä joudun hyppäämään sitten. Kestääköhän nää? Kyllä nää mun mielestä. Kyllä sit ääni kuuluu, saatana. Kyllä se hei, uskotaankohan ton päälle oikeesti vittu hypätä? Meinaa, millä vitulla tohon muuten pääset? Et sä pääset tohon. Toi lähtee helvettiin tosta. On se vähän ikävää rapinaa piti. Vittu, jos se siitä murtuu, niin siitä voi tippua. Ja toi lähtee helvettiin. Ja ne suunnataan sit saatana tonne noin. Minähän vitulla mä saan sen mittarin tänne. No se on tehtävä silleen varmaan, että laitettava joku kaveri kääntämään. Joku kaveri on laitettava kääntämään. Mistähän ton johdon saa vietyä? Toi on vähän perseestä.
perseestä pitäisi keksiä joku reikä tuolle johdolle. Tai sitten tekee ihan uuden telineen. Nää näyttää nää piiput kyllä sellaiselta, että... Esimerkiksi tää on kyllä niin hyvin kivittu tästä. Mun mielestä. Siihen voisi antenniputken laittaakin, mutta se, että kuinka paljon noista tulee häiriöitä. Näistä tulee näistä huippareista aina pientä rupinaa. Tääkin on mun mielestä vitu hyvinkin. Kyllä näihin voisi laittaa, mutta se, että mitäs jos tänne tulee huolto. Minkä takia täältä on muuten johdot irti? Onko nämä niinku kytketty pois päältä vai mistä ihmeestä on kysymys? En tiedä. Minusta toi ainakin pitäisi olla kunnossa. Mut joo, antennit on nyt ylhäällä, saatana. Nyt mä lähden perkele alas. Täytyy varovasti mennä, saatana. Tää on vähän täällä. Tän pellin päällä on mun mielestä voi vielä, saatana. Huoletta varmastikin. Mä menin vähän väärin päin tässä. Kuva taas nyt teille tota junaa. Te haluatte aina katsella tätä junaa. Hei, hei! Se meni kohti Venäjää. Se juna. Juna meni kohti vittu Neuvostoliittoa. Vodka, vodka. Vodka, vodka. Viedäs tää, saatana. Tänne. Olis kiva kiivetä Tiirismaan mastoon, se olisi niin mukavaa. Se voi jo vähän heiluakin. Mitä se menikään? Senä? Vittu pojat tulee. No. Tää tahtoo heilua, vittu pitää verkele painaa. Pistä tää luukku. Se on siinä kiinni. Siinä oli nyt alustavaa antennikatsausta tuolta neliöitä.